Oikein hyvää huomenta sulle ja teille ja teidän korkeille kilpuille. Tervetuloa seuraamaan mun päivää as a full blown online hoe. Jos et voi sietää englantia ja suomea sekaisin, niin mä en oo tuottamassa sulle mitään muuta kuin pettymystä. Mut pistetään se mun kolmekielisen perseen piikkiin. Mun aamu alkaa sillä, että mä rapsuttelen mun elämäni karvakasoja. Voisiko sanoa, että mähän silittelen Mirja. Lenkkeilystä pidän huoli siitä, että saan syödä. Koska mä liikun enemmän, silloin saa ruokaa. Täällä paskakeli on. No, ihan surkee. Ihan surkee. Mutta tietysti mitä? Ulkona on paskakeli, sato vettä. Piti laittaa Eemelistä joku paljon, ettei olisi vituttanut niin paljon. Mä oon stö, eikä oo tuista. Ei voi muistaa, mutta minä muistan ikuisesti. Mun aamuna oli oikeasti vähän hidas. Vähän niin kuin minun ajatukseni oli välillä, mutta onneksi mä saan sen kuntoon sillä, että mä vähän pesen mun naamaria ja harjan hampaat ja aloitan mun ensimmäisen aamun syväkurkkuharjoitteen laittamalla toi hammasharja oikein syvälle kurkkuun. Oikeasti mä en kyllä tee sitä, mutta tiedättekö niitä hampaita kannattaa pestä. Ja te, jotka ette pese niitä 2 kertaa päivän aikana, niin mitä vittua ihan oikeasti nyt vähän skarppausta siihen. Ei oikeasti ole fresh haista pahalle suusta. Kukaan ei tiedä sitä. Että mähän oikeasti täydellinen kotirouva, jonka takia mä teen taikinaa. Mä vatkaan tätä taikinaa, mun hapanjuuritaikinaa, niin kuin se olisi mun elämä. Suunnittelen ruokaostokset koko viikoksi, koska mä oon niin vittun tehokas. Ja on tällainen fitnesshöperö. Ja sit vedän kahvia, koska olen normaali ihminen. Kahvin sekoitetaan prutskuun, että se perse varmasti kasvaa. Ja pitää huoli siitä, että my muscles are feeling great. sitten kun lenkki on lähtenyt käsit raatat Olen valmis. Preppaan itseeni, tekemään itseni jotenkin edustavaksi ja olemaan läsnä näille viattomille miehille, joka saa kiinni vain syntisiä ajatuksia internetin ihmeellisellä avulla. Olen valmis. Syötän kaikki kamerat valmiiksi. Laitan kaikki varusteet. I am ready. Se on jo niin tyypillistä. Mä ajattelin, että mä olisin puhunut tästä kameralla, mutta ei auta, koska kamerasta on akku loppu. Ja itse asiassa mä en ole tyhjentänyt SD-korttia ja mä just ostin sitä, niin mä en ottanut sitä käyttöön. Ja... Mut hei, tässä on nyt mun päivä ja oikeastaan semmonen niin kuin tyypillinen kuvauspäivä. Koska mä nyt kuvata kostumipunkkeja, mä oon laittanut just meikit ja hiukset mä harjasin. Mä en jaksa tän enempää panostaa. Ja nyt ajattelin kuvata yhden fanin toiveita. Eli hän on siis tilannut multa toivevideon, jossa, tai toivevideo, se on henkilökohtainen video. No joo, ihan sama. Hän on siis tilannut multa videon ja hän haluaa, että tähän videoon sisältyy semmonen niinku sträppärivyö ja sit siihen sit vähän käskyttämistä ja muuta. Ja mä en ole ikinä tehnyt tällaista. Mä ihan sitä varten tilasin semmosen vyön. Mulla on siis ollut kankaan tarkoitus tilata semmonen, niin eiköhän tässä ole niin ihan hyvä. Siis välillä tulee tällaisia niin hyviä juttuja. Silleen, että hei, mä olisin muutenkin tekemässä tällaisen, niin tää tuli hyvän saumaan. Mutta joo, nyt mä oon käyttänyt mun aikaa siihen, että mä oon käynyt Pornhubissa kattoo läpi, että minkälaisia videoita löytyy, ottanut siitä vähän inspiraatiota, koska mä oon siis aivan niin, mä en saanut minkälaista syventyvää ohjeistusta siihen, niin mä oon ihan noviisi. Mut joo, nyt mä vaihdan asua ja sit mä alan kuvaamaan, tai itse asiassa laitan kuvaushuone valmiiksi ja sit mä alan kuvaan. Jee! Niin joo, nesteytyskuntoon. Tässä on kreatiinia. Vittu lihakset eivät mene pieneksi, ei mene, nö, äikojen. No minä olen työsistynyt täällä, niin. Ootko sä työsistynyt? Joo. Voi rakas. Voi. Niin kohta sitten, kun ollaan kuvattu, niin sitten mä pääsen laittaa sinut lenkille ja pääsen sitten vähän laittaa ruokaa ja kaikkea. Ihanaa. Moi. Kameravarustuksen preppaus on oikeasti aika iso osa mun duunia, koska jos on kaikki persiistä kuvatussa valossa otettu, niin sit kaikki näyttää oikeasti ihan perseeltä. Eikä sille hyvällä tavalla. Vähän mietin tällaista kuvakulmaa siihen videoon, koska siis jos asiakas haluaa, että se on semmoista niin kuin dominoivaa settiä, niin eikö silleen niin kuin alhaalta päin kuvaava on aika jees. Mut silleen, että mä asettaisin sen
varmaan vähän vielä olemassa. Mitä mä sen saan? No, katsotaan. Ehkä tärkeimmät osat on nämä. Eli nämä on tällaiset lisävalot, mutta nämä siis ei tule niinku valaitsemaan sen kummin tuota videota, vaan näiden tarkoitus on antaa tällaista niinku, tunnelmavalaistusta. Fuck, onks tää niinku out of battery? Hei. Tää on tosi keltainen, mutta me siis muutetaan näitä ohjelmia täältä, niin saadaan näin. Ja se on tuolla vaaleanpunainen. Ja tämä on sitten kans vaaleanpunainen. Ja sitten mä laitan ne tonne taustalle, niin sitten tää on tosi kivan näköinen. Siis katsokaa tätä. Tää on niin mun favorite outfit. Tää olisi niinku ihana tehdä joku video tämän kanssa, mutta musta tuntuu, että se on myöhempi ongelma. Mutta tätä mä siis alun perin mietin. Mutta tää on siis niinku tosi tällainen niinku PVC, niin mä luulen, että mä teen niin, että mä teen ensin tämän asiakkaan toivevideon, koska hän puhuu ruotsia, niin vedän sen sitten ruotsiksi ja sitten mä teen joko suomi tai enkku tämän kanssa, tai molemmat. Katsotaan. Jos oot päässyt näin pitkälle sitä videota ja vielä epäilet sitä, että onkohan tuossa niin naisissa jotain vikaa, niin Tietääks nyt, että mulla on vitumoinen ADHD, ja jos mulla on niin vitumoinen ADHD, niin tää on vähän semmonen juttu, että jos mä en oikeasti preppaa näitä asioita, niin mä ihan kuistilla. Yksi siisteimmistä asioista on se, että nykyään Voltin kautta pystyy tilaamaan kaikkea kivaa leiluja, kuten myös tämä strap-on-vyö. Ja vielä siistiä oli se, että mä käskin mun mies käydä hakea, että hei, mun strap-on-vyö tulee tuolta. Ja se meinasi, että hän ei voi mennä avaamaan ovea, koska kuinka vitun outoa. Mut en mä tiedä. Mä oon siitä mieltä, että täällä olisi mitään outoa. Siis mulla on oikeesti joku Lara Croft-fiilis tää päällä. Mut silloin oli joku asevyötä, mikä silloin oli, mutta tää on mun tällainen. korostaa pakkaraa kivasti. Joo. Mä en voi näyttää, että mitä tänne tulee. Tämä en ainakaan usko, että mä voin näyttää, niin skipataan se. Mutta voitte kuvitella, että tänne tulee sitten se juttu. Siis mä onnistuin jo hajottaa tän. Tai siis en hajottaa niinku kokonaan, mutta siis tää irtos tästä. Mut hyvä tietää. Ehkä tää on silleen, että jos tää tarvii niinku, mikä tää on? Wash. Huudella, pestä. Niin sit sulla on tää. Että se saa irti. Tai jotain. Okei. Okay. A few moments later. Joo. Tadaa! Nyt hän on taas paikalla ja nyt mä ruen tätä osuutta pujottelen tonne. Oikeesti ihan kauheeta näpräämistä. Siis niinku, mitä vittua. Ei niinku kukaan jaksa tällaista tehdä. Vai jaksaako? Kauhea vaiva. Kynsi jäänyt kiinni. Saakeli. Joo. Mä en tuomitse ihmisiä, ketä tykkää tällaisista leikeistä, mutta siis ei kuulu mun repertuaariin tälleen yleisesti ottaen. Ja vittu tää on yhtä tiukka kuin mun perseen reikä. Saatana, noniin. Ei helvetti, okei. Okay. I can't. Hiop, okei, noin. Nythän mä se, vitsi mitä työmaa. Huhhuh. Noin. Laitan näin. Nyt mä vaihdan vaatteet ja sit mun pitäis vaan päättää, että kumpi. Mä ajattelin, että mä laitan kumminkin semmosen niin alusasun. Ja sitten katsotaan sen jälkeen. Mulla on tällainen välikommentti ennen kuin mä vaihdan seuraavan asuun, että kuvasin just ton. Ja siis aika raskasta niin kuin silleen vaan panna tyhjää ilmaa oikeassa. Koska siis eihän mulla ole niinku mitään, tai silleen, että tää on niinku tarkoitus olla semmonen niinku, niin. Siis mä en oikein tiedä, miten mä selitän tällä. Mutta nyt mä vaihdan asuu, ja sitten mä vaihdan vielä asuu, ja sitten mä oon valmis. Katsokaa mun täydellistä. Siellä se on.
Ja ruokaa tulossa perässä. Kohta mä oon niin onnellinen. Siis mä en oo valmis vielä. Tai siis on mä ehkä. Tai en mä tiedä, onko mä valmis. Mä vaihdoin jo asua. Koska siis... Loppu mielenkiinto. Välillä siis, niinku, tai siis itse asiassa aika useinkin nykyään, niin tuntuu, että kun sä annat niin kaikkes jokin tiettyyn videoon, just mä en oo syön, kokkailen, tottakaa, niin kun sä annat kaikkes yhteen videoon, niin sit kun sä pitäis niin kun olla tehokas ja samalla asulla ja esimerkiksi kuvata kaikkea muuta, niin sitten mä vaan niin syleen ja sitten ei tuu mitään tehtyä. Mutta mulla on ainakin pulla uunissa, paitsi että tää ei oo pulla. Tää on, mikä tää on? Who are you and what is your number? Se on semmonen leipä. Joo. Mut kyllä mä nyt vitsi yhdet kuvaukset kuvaan. Joo. Ja sitten ehkä saan aikaiseksi vielä. Mut tässä vaihtaa nahkavaate. Se on niinku ajatuksena semmoinen. Koska tulee hiki ja kaikkea. Mut ensin mä syön ja sitten mä katon, että jaksaisiko vielä yhdet pienet. Come to mommy. Tässä on nyt vähän huono valaistus, mutta ei se mitään. On pettureiden juoma. Pepe Make ei ollut merkittävässä tarjouksessa Prismassa. Too much hiilihappoja. Joo. Siis voidaanko ottaa hetki aikaa? Ei vittu, ja sit tässä on jo... Never mind that. Niin, siis kattokaa nyt tota. Ah, it's so pretty. And it's so big. Oh my god. Siis on tää jotain semmoiselta niinku helikopteri. Semmonen, minne ne laskeutuu. Helikopter. Parakommer. Näettekö sen vision? Tulee sieltä. Mulle tuli just ilmoitus mun puhelimeen, että mun pitää syödä mun lääkkeet. Mulla on siis korkea verenpaine. Who would have guessed? Niin mitä sitten niitä? Sitten täällä on tällaista... mikä tää on? Magnesiumia. Leikitään tällaista leikkiä, arvausleikkiä. Mä en ehkä vastaa tähän, mutta anyway, siis arvatkaa mistä maasta mun mies on. Jos te katsotte vaan tätä salattia, miten tää on pilkottu. Siis herran jumala, there's some good shit here. Tää on siis sourdough. Paistin sitä vähän niinku lyhkäisempi aika nyt uunissa. Vitsi tää muuten, ei nyt yhtään. Tää kameran linssi oli likaisempi kuin mun ajatukset, mutta joo. Tää on ollut siis ihan vähän eri tavalla 25 minaa ton alla ja sitten loput niin ilman. Ja sitten kun tää oli vähän silleen, jäi vähän silleen pikkasen pöydälle, siis tein kaikki vähän väärässä järjestyksessä. Mun keskittymiskyky tänään oli vähän pakkasella, mut siis kattokaa sitä. Oh. Siis mä halusin avata tän heti, mutta se ei kannata tehdä. Kannattaa antaa tossa olla, niin katsotaan. Huomenna mulla on tuoretta leipää. Itse tehty leipää, ui. Mä oon ihan omin kätösin laittanut sen hapanjuuren sinne niin kuin alkuun. Tässä on roodis ja seko. Eiku. Joo, roodis ja seko, joo. Ja sitten itse kasvatettu rosmariini. Koska mä oon tällainen vitun viherpeukalo. Arvatkaa mitä peli mä ostin. Mä ostin sen Summer Cottage Simulator. Joo. Semmosta. Joo, kuten arvakkaan, niin mulla loppuu mielenkiinto. Niin mä päätin, että mä jätän tän projektin, että mä en kuvaa nyt enää tänään mitään PVC-juttua, vaan mä jätän sen huomiselle. Huomenna on kumminkin paremmat ilmat. Tai siis ilmat, valot, värit, päivä. Joten joo. Mutta ei siinä. Siis mä oon tosi tyytyväinen siitä, että
Ei customin tehty, vielä editoida se, niin asiakas saa sitten. Ja mä olen siihen tyytyväinen, koska mun mielestä oli... En nyt ollakseen semmonen, mutta olihan se nyt ihan vittu hyvä. Joo, mä menen nyt nukkumaan. Mutta tältä siis tää näyttää välillä. Ja nythän mä oon silleen liian tavallaan lomalla, joka tarkoittaa sitä, että mä en oikeasti ole lomalla, mutta siis lähinnä se, että mä oon lapsivapaalla. Ja tarkoittaa siis sitä, että mä saan vähemmän tehokkaasti kaikkia asioita tehtyä, koska mä vaan niinku... Mutta joo. Mut hei, Cottage Simulator on kohta valmis ja niin itse asiassa... Miksi mun Once Humans updating? Joo, mä oon very pleased. Mut joo, kiva, jos sä seurasit ja jos katoit näin pitkään, niin mä oon tosi pahoillani. Sä olisit voinut käyttää sun elämää jokin hyödyllisempää. Mutta vietit sen mun kanssa. Joo, ei. Siis tämähän on tosi hyödyllistä kuunnella ja katsoa. Joo, hei, ottakaa kanava seurantaa ja seuratkaa kaikki muut kanavat ja muut. Bye!